No mamma pelataan Fortnite. Daniel. Tossa vi... Niin. En mä tiedä, mä sanoin, että vai jo. Ei, nyt kuvattiin vasta. Mutta ei. Sitten se meni oikeesti. Tässä videossa käytetään rasistista kieltä. Eli kaikki jos voi pahastua siitä, niin me pyytäisimme, että kaikki lähtee positiivisesti. Mitään ei korvata ja mistään. Se on aivan oikein pointti. On aivan oikein kertoa, mitä tässä videossa tapahtuu. En mä tiedä, tapahtuu. Vähän riippuu. Akun naputoimista. Ei sinne. No ime perustuu omaan naputoimista. Se täytyy. Mä menen tässä videossa me mainostetaan akun naputoimista. Se on ihan bängeri. Yhdyn kannattaa käydä akun naputoimista. No, vittu heitti tuohon tuli. Tuo on vittu mulkeras, kun 2 on. Sinä sun mulkeras. Jou, mä vaan sun mulkeras. Se on ihan 1 HP. Tuolla. Joo, siellä. Toi talo. Toi talo, vitu idiootti, ei siellä oo mitään taloja. Mä delaan. Ois kiva saada shotgun. Sanois saat shotgun. No ei oo sen. Ei sullakaan vaan. Ei kun on. Ei mä löysin. Lege Täällä on. Mä löysin Lege Combat. Mun Täällä on pingi joku mies. Daniel tulee auttamaan. Täällä on musta mies. No se ei oo kauhean kiva. Ei oo kiva. On pahoja miehiä. Juu, ne on tossa talossa oikealla. Oi, no aika black. Veli, mä vannon sulle, ne on 100% black boy. Käski. Et pöllitä mun pakkia, ei? No vitun. Tää yrittää jumppaa meitä. Oh my god! Tää peli vedetään oikeesti hyvin. Juu, veli mä vannon tää peli menee hyvin. Poika, tää menee YouTubeen tää video. Juu, tämä menee tupaan. Veli mä vannon sulle. Se on kyllä ihan... No, väärinpäin. Onks vähän raksia siinä? Mulla on kysynyt laskari. On vaikea liikuttaa. Itse vai Chinchang with the new dingo. Ototas kyllä näyttyy. It's your boy, Chinchang with the new dingo. Ihan hullu. Lähetään tänne päin. Oi, tuolla on free orjatyövoimaa. Mitä siellä on? Orjatyövoimaa. Niin. Joo, orjatyövoimaa. Eli paljon chestejä. Sieltä saa orjatyövoimaa eli aseita. Mitä jos mä droppaan sua aputoinnista? Häh? Mitä jos mä droppaan sua aputoinnista? No sun äitille se ei käy hyvin.
tuu näkee huomista. Ei käy Häh? Ei mitään. Sitä vaan minäkin. No vittu, mulla on niin vittu huikea koulu. Okei, nyt ihan sama. Näin on voittaa. Oikein tulis jo. Tuo joku aina vaan on. No joo. On peittiä. Oe. Mulla on oikeesti vikaa. Meni mä vannut. Mulla on muksu, joka käppii puussa. Ei mä droppasin väärän. Kuinka Ihan sama nopeasti. porasitko sä jotain? Käärs. En mä pysty. Tai en mä tiedä. Tuhosi just mun kaikki raksat. Mulla ei oo mitään kitomassa. Dum. Minusta tuntuu, että tämä musta poika on tuolla. Kohti GG, opetella pelaa. Täkki. Opetella pelaa. Se vaan ryöstää. 70. Vaan GG, opetella pelaa. Oikeesti saa mun kaikki tapot. En mä ryöstänyt sitä. Tein siihen vittu Kaikki mun. Ei, luva kiinni, mä tein siihen vittu 7. Mä olin eka kaikissa. Liian vittu. Otit vielä vittu. Pieni mulla poika. Toi ehkä pitää editoida. Mitä? Mulla on se pieni. Riippuu vähän jaksaa. Sinä et voi sanoa mitään, koska sinä ei nähnyt. Sinä ei ole ikinä nähnyt minun. Ai, mistä toi? No, pitää palaa. Minusta liberoitiin. Ai. No vittu, ei mä näen sitä. Mä näen kaiken pisteet. Mä näen kaiken mitä sun äitis tekee. Älä ammu mua vittu munapää, mä näin kyllä. Tai en nähnyt, mutta kuulen. No eri asia. Minä tiedän kaiken sinusta, pojunen. Minä tiedän nyt, kuinka säälittävä sinun mutsesi. Nyt tulee, nyt poika, sun elämässä on vaakalauta. Mä teen. Chichi. Mikä musta poika. Just näin. Black boy. Se on juuri Mä oikeesti missasin vittu mikä... mursu. Mitä kuuluu sinne? Teille. Mä oon oikeesti niin vitun paskaa ei mitään sulaa. Tarviiks paju Jeesus? Käytä sun aimbottis. Käytä sun bottis. Sulla on botti. Mulla on vitun. 260 rekki. Toi Mä oon 2 vitun botti oikeesti, mä kräkkäsin mut pärjää. Mistä toi tulee? Tosta. Batsielto. No oikeesti vitun botti opetella. Älä anna toi. Siinä on... Siinä pitsi. Ei! Mä en ikinä voi vaan. Vittu oikeesti missi! No niin paskaa ei. Voi vittu opettele pelaa! Joo, hanki elämä vittu piilu. Mä en vaan imuroimaan tän hiilin. Oi. Ja mulla on 200 kilsaa stormia. Ei kun alueella.
No vittu, mulla on oikeesti paska aimi! Mulla on oikeesti 200 kilsaa tänne. 200 kilsaa, Aloin. 200 metriä, vittu eri asia, vittu botti. Ei 200 kilsaa. No meitä oikeesti Mä en enää botti löydä. laittaa. Mä en enää löydä. Täällä minä poika kävelee, nyt kun kävelee. Jos toi stormi menee umpeen, niin mä kuolen. No vittu botti. Tapusin. No vittu botti. Ei kussu kohta. Koska mä kyllä pelaan. No okei. Kusin melkein. Oju, missä sä olet? Holdaa! Holdaa! Foxy! Ei mulla mitään hoitaa. Ihan Mitä käy sä tappaa mulle. teet? Vittu botti oikeesti. Vittu kala! Vittu kala! Ei kuoli kalalle just. Joo, vitun botti sekin kuolet.